Remo täällä ja tämä on Team Build, joka on tehty sen hengessä, että NHL 17 tuli uudet korttidesignit, jonka myötä meidän ei tarvitse enää oppia muistamaan ulkoa toisia joukkueita katsellessa ja omaakin joukkuetta sieltä täältä kaikkia pelaajien otsalohkoja ja hiustyylejä. Myöskin tämän Team Buildin innoitti tämä loistava kommentti kerta kaikkiaan, jotenka siltä pohjalta mennäänpä katsomaan tätä kaljujen joukkuetta, jonka minä nimesin siis Boldiksiksi. Ja tämähän näyttää tällaiselta. Kuten huomaatte, niin siellä ei paljoa nyt ole sitä hiustyylin opettelemista enää, kun kaikilla on vaan niitä otsalohkoja jäljellä siellä. Tosta huomaa, että joillain saattaa ihan jotain haituvia olla päälailla, mutta ne nyt on kertakaikkisesti niin enintään sitä puolen sentin tai 3 millin mittaisia maksimissaan. Samoin täällä pakistossa tuoltakin näyttää tuolla kolmospakkiparissa, että siellä olisi jotain, mutta ne on vähän valotettu eri kulmista kuin nämä Pohjois-Amerikan pelaajakuvat, niin siksi ne vähän näyttää siltä, että niissä olisi jotain, mutta ei niissä oikeasti ole. Ja kun tässä katsotaan, niin totta kai te saatatte tunnistaa saman tien noita pelaajia, kun te näette niiden silmät esimerkiksi, ja pakistossa nyt sitten tietysti nämä ekat pelaajat tässä. Mutta muuten, niin koittakaapa nyt ihmeessä nyt vielä, kun teillä on mahdollisuus, niin ihan arvuutella noi kaikki pelaajat, mitä tuolla on, niin läpitte. Okei, hetki annettu, katsotaan nimet. Ja täältä löytyy Jason Chimera, Jeremy Ginla, Pierre-Marc Bouchard, Blake Como, Stephen Reinbrecht, Eric Nyström, Thomas Derens, Mark McNeil, Colin Stewart, Radek Smolenak, Glenn Metropolit, Chris Connolly. Puolustuksessa André Benoit, Andrei Markov, Greg Zanon, Chad Billings, Mikko Viitanen ja Mark Abelblanalp. Mä olin sulle Greg Anderson, joka on lähtökohtaisesti tämän joukkueen paras pelaaja kokonaisuudella 86. Ja kakkosmaalivahdiksi sellainen herra Ruotsin liigasta kuin Rautio. Näin. Joukkue valmis. Ja kyllähän tää joukkue on lähtökohtaisesti aika heikko tason, mutta näistä nyt ei vaan tingitty. Mä otin kaikista kaljuimmat pelaajat, mitä mä vaan löysin. Mä laitoin jopa kaljuusjärjestykseen, ja sitten mä katsoin, että ketkä sieltä putosi. Lopulta sieltä putosi pois esimerkiksi Ryan Getzlaff, ei päässyt tiimiin. Mark Giordano ei päässyt tiimiin, koska niillä oli liikaa hiuksia. Niillä oli liikaa hiuksia. Totta kai mä nyt en kaikkia tämän pelin pelaaja tarkastellut. Mä lähdin katsomaan niin kuin kokonaisuudesta 70 ja ylöspäin, että ketkä pelaajat saattaisivat olla ilman hiushaituvia tässä pelissä, tässä hutissa. Niin sieltä sitten kaavailin tämmöisen joukkueen kokonaisuudessaan. Lähtökohtaisesti mulla piti olla Connollyn paikalla ja vaihtaa nämä laiturit päättäni niin Toni Kähkönen, mutta mä en löytänyt sitä marketista, mutta pistin tohon sitten Connollyn tossa. Mä oon suunnitellut tämän joukkueen jatkuvuuden periaatteen mukaisesti nytten tällä kertaa, eli nyt ei ole pelipaikoilla tai muilla vastaavilla ei ole ollut väliä. Elikkä tässä on selkeästi katsotu se, että kuinka hyvin ne pelaajat on, sitten aloitukset ikinä 7-7, 8-1, 7-8, 7-9. Nämä aloittajat tässä ja sitten kuntotasot on tietysti, tuossa on tosin Chimera 75, mutta 80-80, kakkosketjussa on 82-sta 84, kolmosketjussa on kaikki 80 kunto ja nelosketjussa on sitten alle 80 kuntosia kaikki. Samoin tämä kolmospakkipari on tosi heikko kuntosia, tässä on 82 kuntosia ja ykkösparissa on 85 kuntosia. Joten näin ollen. Ja sitten katsotaan nämä ylivoiman alivoimakentälliset joukkueen palkka 38 miltsiä. Se on aika hyvin ottaa huomioon, että kuinka heikkotasoinen lähtökohtaisesti tämä joukkue on. Ja se varmaan se palkkataso johtuu siitä, että täällä on tämmöisiä kunnon kokeneita NHL-jyriä, jotka vaatii vähän suhteessa yllättäen paljon paikkaa. Nyström 2,5, Como 2,4, Chimera 2, Iginla 5,33, Anderson 4,2. Benoit nyt ei ole niin paljon, mutta Marko 5,75. No niin, siitähän se tulee. Joukkueen kemia 67, no sille ei nyt ollut väliä. Ja tässä oli se. Mennäs pelaa. Täällä näyttää hyvin edulliselta tilanne. 5-0-0 rekordilla ei mitään paineita taaskaan. Jos miettii, että paljon toi jengi maksaa, niin Anderson oli koko 2 tonnia ja kaikki muut alle, niin sanoisin 20 tonnia. Ja tähän teambuildiin helpon joukkue ensi vastaansa saa Inksis Pinksis Dynamo Family jotain. Verrasiin Iginla Scottin koko ero on huomattava. 86, 85, 85 joukkue, eli lähtökohtaisesti hyvin heikko. Heikompia on nähty tietysti.
mutta viime aikoina niin näin heikkoa teambuildia ei ollut. Silloin jotain Getzlaffeja ja Luongo maalissa, Sale Totty Luongo ja silloin kuin Backstrom, Foligno. No kato sitten maalivahdin statsit. Näytit vaan, pelottelitko mua sun statseilla vai mitä? Ja tästä lähdetään, totta kai helppo aloitusvoitto, sillä on joku Bobby Hull. Ja täältä mä tuunotan kiekon sulta pois. Aha, se ottaa se heti pois takas. Jahas. Näin siihen keskelle ja täältä tullaan. Bouchardin voimin. Ja 1-0 sieltä. Oho, kyllä jätkä lähti niinku ihan varastain puolustuksessa vaan. Ja Bouchardille jäi kiekko lapaa ja tässä tilanteessa ollaan sitten. No niin, täältä tulee hullu Greg Sanon ipitsi, mitkä veivit, mutta oli paitsi. Greg Sanonilla on 67 harhauttaminen. Se pitäisi nyt kyllä kestää nää. No, tää on kyllä ihan poikittaissyöttö jätkä. Silloin kun Eepi Kaars on siellä. Ja sieltä se tulee mun päälle. Ai, osuin ykkösellä. Osuin kakosella. Ja sitten lähdetään hyökkää. Joku Metropolitin nopeus. Ja siitä vielä paikkaa keskellä. Tää on kyllä ihan ihme äijä. Onks tää? Jotenkin tuntuu, että tää ei oo ykkösdivarissa, mutta silti mä kuitenkin häviin tälle. Et saa kiinni. Ikinlan tykki kyllä. Oi, vitsi, nyt pomppii. Ai ai ai, siinä keskellä Bouchard. Chimera. Bouchard! Oi, keskellä taas paikka. Nyt karvataan. Joo, Como vaan käy jyrää Kaarossa, niin ihan täysin. No niin, Zanon pistää vähän pikkulättyy sinne. Ja tää tulee aivan päälle siis. Huhhuh, mutta tosta mä en saanut lopulta syötettyä viime hetkellä kuitenkaan. Siis noin syöttöpaikat mulla on jo kiinni käytännössä, niin se kuitenkin syöttää sinne ja tekee Scottilla maaliin joka tapauksessa. Jaa. Oliko se nyt niin vapaana siinä? Ei. Ei se ollut Scotti yhtään vapaan. Se vaan heitti sen kiekon sinne keskustaan ja toivoi, että se menee lapaan. Ja niin se meni, koska heikot puolustustietoisuudet mun pelaajilla. Siis tän syötöt on kyllä ihan brutaaleja. Ei päässy maaliedustalle. Ai, päästy erä siinä. No, mä en kuule ikinä sitä kellon pärähdystä sieltä. Mutta ekan erän jälkeen huomaa, että mulla oli enemmän hyökkäysaloja, enemmän laukauksia, enemmän taklauksia, parempi syöttöprosentti, enemmän aloitusvoittoja. Oho, voitin kaikki tilastot, paitsi maalit tasan. Ja huomatkaa tää tiimi. Niin, sitä paremmalla syyllä. Vähän ohi siitä. Chimeralla. Ja aivan vapaana siellä. Ja kattokaas nyt, kun kaljujätkä Bouchard tekee toisen tässä pelissä. Ja myöskin jälleen siinä ekan ja toisen minuutin välissä. Eka oli 18-18, toinen oli 18-0 jotain. Aha, sitten jäähylle. Se oli aika lähellä, ettei ois tullut, mutta nyt tuli kuitenkin. Ja mä ottelen sua täällä näin. Se koitti syöttää niinku tosta. Älytöntä. No, se on silti saanut mulle yhden maalia sillä taktiikalla. Joten mä nyt oon täällä vähätellyt ihan turhan paljon taas. Markko, mä saan helpon purun tästä. Enpä saanutkaan, kun se tulee jollain Getzlaffilla siellä. Ja pitää vaan kiekko hallussa ja pääsi siihen keskelle, mutta se veti nyt suoraan tosta. Ehkä tossa nyt olisi sitten kannattanut taas syöttää. Niin kuin mä syötän tässä lätyillä laitaan. Ja taas niinku ei mitään järkeä tossa sen pelaamisessa, mutta silleen kova syöttö. Onks sit mun pelaamisessa vai jotain järkeä? Tää on niin tämmösiä moraalisia juttuja, mutta silti mä kattokaa nyt mä häviin tän. Tulee se syöttö sinne maalin kulmalle ihan kohta. Anderson ei saa kiinni ihan just. Tulee maali noin. Sieltä se tuli se maali. Kattokaa nyt. Näin tää menee. Jinksaa itseään, niin käy näin. Tosin siis tää tiimi huomioon ottaen, kaikki huomioon ottaen, niin joo, pääsen vaan sieltä. Aha. Oi, siinä oli taas niinku tyhjää maalia melkein, mutta mäkin pääsen sitten YVlle. Tosta huomaa, että ketkä pakit pelaa samaan aikaan AV:llä ja YV:llä. Nyt sillä on joku Okposo aloituksessa. Siis kamaa, niin silti voittaa, ok. Siis mä koitin jotain tämmöstä ihan ihmeellistä harhautuslaukausta noin pienessä tilassa ja se meni siihen. Se otti sen ihan niinku täppöllä, koska siis totta kai kuka nyt ei tekis mitään muuta kuin just nimenomaan vetäis tossa paikassa. Ja se on joku Bobby Hulli. Okay. Eikä vedä läpi ajosta, koska se syöttää. Kyllä, kyllä. Enpä nähnyt tuota.
ja 3-3 peliä jos puolivälissä. Ja mä oon antanut sinne 3 enemmän tai vähemmän halpaa maalia. Enemmän tai vähemmän. Viitanen, nyt sun kunto kestää. Hyvä. Ja tuu heti pois sieltä. Joo, hieno. Sanon, nopeus ei riitä. Nonniin. Nyt hei vähän rauhoitu tässä näin. Ja sieltä tulee oma maali. Siis mä en voi käsittää tätä. Okei. Mä perun sanoin, että on pakko pelata ykköstivarissa tämmöisellä tuurilla. John Scott vaan heittää sinne, mä oon täydellisessä blokkiasennossa siinä, mutta ei kun se pomppaa jalasta sisään. Koska mitäs muuten, mä oon ekaa kertaa kai tappiolla tässä pelissä. Nyt vasta. No menihän tässä aikaa. Tiimi huomioon ottaen. Menikö toi tolppaa? Oho. Ja se heittäytyi siitä, eikä siitä tullut mitään. That's what I call luck. That's far-fetched. Nyt Shimmeron nopeus 75 kunnolla. Ei mene tuosta! Ei mene tuosta! Ja sit eräpäät. Ja täältä me näemme, että se on nyt... Se vei tota toista erää kyllä. Nähtävästi. Siellä oli melkein minuutti kuitenkin enemmän ylivoimaa, joten siitä se tulisi koko minuutti varmastikin siihen eduksi. Minä kutsun tuota hyväksi joukkueeksi, kuten te näitte tuossa äsken. Ja näin. Mä tiedän, että se ei ollut rebound-taktiikka, koska se tähtäisi ylös sen. Mun on pakko nähdä, tähtäisikö se oikeasti sen ylös. Jos se tähtäisi sen ylös, niin mä voin julistaa, että tää on kyllä ihmeellisin peli vähän aikaa. Jaa, se tähtäisi sen ylös. Vedot 18-10. Onko tuossa koko totuus nyt sitten? No on se vähän kauempaa vedellyt kuin minä näin keskimääräisesti. Lörtsy. Olipa kyllä lörtsy taas vaihteeksi. Nyt otetaan pitkä. Billings ehtii. No mutta kun Remo, ethän sinä nyt voi niin kuin luulla, että tuollaiset veivit vain menevät läpi helposti. Siis tuoret. Oikeesti. 12.50. Saanko sitä nyt jo ottaa aikalisen? Tästä varmaan tulee maali, mutta nyt vasta, siis nyt vasta! Tulee highlightti, että mä en oo tehnyt paikoista. Nyt vasta! Vasta nyt! Sta nyt va! Ohjaus. Kiintoisaa. Oi, pienestä kulmasta kavennus jollain Glen Metropolitilta. Hutissa 76 kokonaisuus. Eikö se huti ulkopuolella ole, kun hikisee 70? Täältä tullaan. 6.41 jälleen. Olisiko tässä vaiheessa kannattanut ottaa aikalisä tai jotain? Sitä jatkaa niinku... viuhahdellut sinne tänne. Okei, YV. Noni, nyt aikalisä. Nyt se aikalisä. Tämä on täydellistä. Ai. Eikä mennyt. Oho. Ja sieltä tasoitus. Alle minuutti jäljellä. Näin. Kerrankin oikeus voittaa ja taas katsotaan statseja maan jäljessä niissä. Kerrankin oikeus voittaa, hihi. On ollut kyllä hyvä peli, tai no siis toisaalta niinku siis tietyltä näkökannalta, että on tullut paljon maaleja, mutta siis ei nyt muuten. Karvas vaan kieko jollain jagrilla ja kattokaa nyt näitä syöttöjä. Siis nää on ihan brutaal, mutta silti sä annoit sen syötön ja kattokaa kun se tekee maalin tästä. Siis kattokaa nyt oikeesti, se tekee tästä maalin. Kyllä! Näin se vaan on. Se varmaan johtuu siitä, että mä en oo pelannut tätä peliä niin paljon, että tää jotenkin tuntuu multa yllätykselliseltä, että tässä on tässä pelissä sattunut näin paljon tälle tämmösiä tilanteita. Mutta varmasti se on arkipäivää ja niille, jotka on pelannut monta sataa matsia. Mulle tää on kyllä siis ihan semmoista, että näitä matsoja tulee kuitenkin harvoin, mutta sitten kun niitä tulee, niin se näyttää just tämmöseltä. Brutaalilta. Kaikin puolin. Se koittaa tehdä vielä yhtä lisää sieltä. Joo. Olin välissä. Hyvä peli suhteessa tiimiin. Hyvä peli suhteessa sen maaleihin. Loppujen lopuksi se näytti vievän käytännössä kaikki. Miten mun joukkueella oli kyllä nyt tosi vähän taklausvoimaa tässä pelissä. Ikillä oikeesti 0+4. Vitsi mikä seppä. Ja sitten tää eka maali. Ruuhkan läpi. One-timeri. Mun toinen maali. One-timeri. Kyllä. Solid legit one-timeri. Sen tasoitusmaali, kiekko pomppii maaliedustalle ja se vaan vetää. McKinnonin maali. Tää oli se käytännössä se ainoa hieno maali, siis niinku perusmaali. Sen jälkeen Scotti tulee sieltä.
Ja se liruttaa sen mun jätkän kautta sisään pomppiin. Ja täältä tulee sitten McKinnon. Noin. Se vaispaa sen, se tähtää ylös. Se pomppii reboundina sitten McKinnonille siitä. Ja sitten tää viimeinen. Kolmatta rajalle 10 sekuntia. Niin sieltähän se pomppii. Ensin tulee Ryan Murray. Ja noin. Kurri on keskustassa. Mä en tiedä, se tähtäis sinne vasempaan kulmaan, mutta tämähän menee, kun mun jätkä on siinä keskellä koittamassa peittää sitä. Niin se menee tommoseksi länkilirutukseksi. Wow. Voisko tähän loppuun vaan tälleen, kun vetää, että näkemin täältä rämeninkin, niin vaan taputtaa, että millainen matsi oli taas.